Nonni, moro vaan kaikille. Meikäläisen nimi on Jonttu Lux ja tervetuloa uuden nimen pariin. Joo, mä ajattelin tehdä vielä uuden nimen, koska miksein. Ja. Niin. Ajattelin tehdä oman nimen vielä. Jaha, opettele kirjoittaa mun nimi oikein. Ei tuo mikään haaparan tapoina, mitä vittua? No en kuuntele mitään V-kiitä. Ei lue, opettele lukemaan vittu. Jos tää on parempi, miksi tätä pakenis? Mä kuulen ääniä, äänet on mun kaveri. Ympyrä kävelee aina palveillaan. On ku kuningas, kun mua palvellaan. Ja ne on ihani, kiitos vaan. Mulle kookataan ja linnani siivotaan. Koko ajan maailmasta on tullut parempi. Siitä huolimatta vaikka on hullu paperit. Jos tää on monta, en halu herää ehkä siitä. Asioita, joita en halua, en hengen suulta, taisit iteltäni, te voitte lukea. Sulla on hirveetä paskaa musiikkia, hyvin elevetti. Miks on aina niin ihana? No mitäs luulisit? Turha tuommoista kysyä. Vähän kiva, kun tuli takas. Onks mä edes lopettanut? No en. Miksi aina niin ännynyt? Mitä vittu se sulle kuuluu? Jontumo, miten menee? Ja no, ihan hyvin menee. Vai tavallisista kysymyksistä just joo.
Mä en aina asua. Minä en erä estä sulle edes veljellisesti. Isä kuoli huumeisiin, kuolit 8. Sosu tuli hakee oven kiinni, paiskasi. Vesiäis perheeseen, myöhemmin sut raiskattiin. Et ollu lapsi, joka paperille piirtelee. Koulus kiusattiin ja alet viltelee. Miten kenelläkään voi pysyä järki pääs? Jos pienestä asti joutuu kärsimään, jos koko ajan pelkäämään joutuu vaan. Oli kotona tai koulussa, ja kaikki väittää vaan. Mä haluan kuunnella palkintakalaa. Osastolla päällä lepos. Ankku, pese vittu ite sun hiukset. Antti, oot taita ite olla läski. Elokuussa näen tämän bändin eka kertaa. Ei mä voi ihan levyä. Kaski sai mua määrää. Arvasin, että tää on trollin viitinen vasta ollenkaan. Ja minunkin joutuu. Thank you.
pelaa mitään pelejä. No pitää vittu näyttää, mikä tää on. Ei mulla olis muuten YouTubessa pelikanavaakaan. Ei sinne tulis mitään muuten pelivideoita, jos ei pelais. En mä haluu katsoa mun omaa videota. Mitä pelaat? No edelleen, niin kaiken näköisesti kivoi pelejä. Mä en vastaa sulle. Mä en vastaa enää sulle mitään. Ja sulle en edes puhunut. Eppa sulle vaan sitten trolli, pitu trolli. Paska housu. No ei, mä se sulle kuulu. Kyllä minä muuten sinun, jos kun en osaa käyttäytyä. Viimeisen kerran. Minä en oo ollut missään Metallica keikalla. Sä olet aina äkänen, Jere. Elämän aikaan kuin reittimisaita ei ollut matalin ainakaan. Asiat mun pääs piti mielen aina painavaa. Mut nykyään se mitä teen on siinä vitun taitavaa. Nykyään mulla on mimer joka sormee. Ja mihin meen kurva sinne aina porsel. Vai koitettiin mua alas ennen polkee. Niin katotaan kuka on vitu korkee. Nuoruslaitoksessa mistä minä sen tiedän metallin aikaa ollu siisti kun en ollu metallin aikaikalla. Nykyään kaikki mimi kääntäpää mun suunta on vittu. Ite olet läski vitu juhu ihme trolli saatana. Ootsä kuullu kuninkaasta kattujen?
kuninkaasta katujen. Oot sä kuullu kuninkaasta katujen. Yeah, yeah. Solasi kuuman. Yeah, yeah. Solasi kuuman. Yks päivä seuraajii tuli 100 000. Mua alettiin kutsu katujen kuninkaaksi. Tykkätkö Lassi musiikista? No en mä muuten tykkäis. En mä muuten kuuntelisuus, en. Miksi hän haukun häntä läskisi? No, sehän haukun mua läskisi, mä niin mä haukun takaisin. No en mä muuten kuuntelis, milloin ajattelin pelistriimiä. Sitten kun on tarpeeksi tilaa uudella pelikanavalla. Kannattaa siis tilata mun uusi pelikanava. En osaa olla yksin. Yllä hukun ajatukset. Mistä minä sen vittu tiedän, kun minä en ollu Metallica keikalla? Koittakaa jo vittu ymmärrä tämä saatana. Mikä se kanavan nimi on? Katoppa video, niin tiedät. Kannattaa katso videota, niin tiedät paremmin, mikä mun kanavan nimi on. Oisko sulla suikku? Mä en enää vastaa Metallica kysymyksiin. Mä menen paljon parempi bändi keikkoihin kuin Metallica. Suuri nukkoon. Mitä sä teet? Arvaappa. Ei vaan ole. Keskiyöllä, näin viikatteenkin vyöllä, tuo nuori nainen ikuisuuden... Pelaa tällä hetkellä, en. Olen. No mitä vittu näyttää, olenko mä kotiin on vai en? Olette vittu tyhmiä, kun luulette, että mä olen kotiin on. Oletteko vittu tyhmiä? Jos suoraan sanotaan. Sun käy
eikö se sulle kuulu, ketä laittaa viestiä? Sä vaikka kaiken oikein teet, sua seuraa aina kyynele, ei murheestansa. Olet kyllä vitu tyhmiä trolleja. Ja ite olet läski. Ja en jää mielipiteitä. Vitu tyhmä trolli. Minä en ollut ees Metallican keikalla, niin en jää mielipiteitä. Hän lähti, otti viikatteen, jäin yksin yön hiljaisen. En enää pelkää kuolemaa, nyt kaiken ymmärrän. Minä menen perjantaina kattoo. Tätä. Mä en enää vastaa Metallin aiheisiin kysymyksiin. Perjantaina katto tätä, jes. Minä en edes soita rumpuja, että mitäs lottot? Ei mitään tällaista käydä pitänyt, niin paljon itsestäänselvyytenä pidetään. Mä vaan tahtoisin auttaa sua nyt, vaik tulla mukaan sinne paikkaan pimeään. En kerro, mitä mä soitan. En tiedä, siksi mä toistan näin samoja. Vaik sirpaita voi suudelmasi, muista et voi tapahtua ihmeet nyt. Sun täytyy ajatella. Mitä kuuntelen? Jaa. Siis sä kävit kuuntelemassa. Katoppa! Niin vittu tarkemmin. Tähän ei ole mitään pari katsoja. Onks sä vittu sokea, vittu trolli? Olepa saatana trolli. Sinut laitetaan ymmyistykselle. Kun et mitä vittu ymmärräkään, kun mä olen muuta kerran sanonut aiheesta. Eipä ole mitään pari katsoja. Painu sinä vittu trolli siinä helvettiin mun livestä. Ne joilla on mun naamakuva, niin ne joutuu suoraan mykistykselle. Että onko viisasta pitää mun naamakuvaa? Jos ei halua joutua myistykselle, kannattaa miettiä mitä tekee.
En mä sulle sanne kerro yhtään mitään. En tarvi, minä en anna kenellekään muuten ja muutenkaan. Mitä se vittu sulle kuuluu? Leikki lattia on lava, lentää mut kuulet aina sama saarna.
lopulta sitä tietää aivan liikoja, mut mä en tiedä löydänkö enää koska rakkautta. Ei kukaan saa mua roihua, ei kukaan saa mua raivohaan, ei kukaan oo mun niin ihana, ei kukaan minussa, ei kukaan saa mua roihua. Kukaan teistä ei mua määrää vaihtamaan musiikkia. Mä saan soittaa mitä. Mä saan vaan soittaa tota mun liveä. Mähän olen tulla toiseen käyttäjällä. Ei edes kaskika mua ei määrää. Mä saan kuunnella mitä mä kuuntelen. En kerro, en tiedä kuinka pitkä olen. Jos tietäisin, niin en siltikään kerro. Et sori. Kuka ime Juhani? Ei mun nimi on Juhani. Et sori. Teetkö video? No englanniksi. No en vittu tee. Ei mun nimi oo edelleen Juhani. Koitan jo pistää päähän. Oletteko vitu tyhmiä? Olet kyllä vitu tyhmä, kun tommoista luulet. Ja hyvä, että se kaski on painunut. Vittuu mun livestä. Ei tarvi valittaa koko ajan. Nyt on sitten pelattu tääkin pelin läpi. Iron Man 2. Paino sinä vittuun vitu trolli. Hei, katsopa video, mitä mä tein yksi päivä sitten. Siinä näkyy vastaus.
Minä en vasta Alettiina yhtään mitään. Voi se kumiskaus saa käyttäytyä. Jep, mä arvasin. Enpäs kerro, minä ikäinen mä oon. Sitä on turha kysyä. Niin kuin mä sanoin, en kerro, niin turha edes arvailette. Opetella vittu trolli lukemaan. Mikä koulu opettele lukemaan? Mun ei tarvi sulle vastaa yhtään mitään. Saakeni trolli. Come on, rush and die!
No, en mä nyt tiiä kaikkia hyvää, mut sä rakavaa oreisia. Ihan järjettömästi. En tiedä, tuleeko mä huomenta ihin sinne esitteen. En ole yhtään sukua jollekin vitu hukolle. Pitäis tietää. Älä oo noin tyhmä. Mitä räpälät? No, vittu arvaappa! Kyllä siinä on hyvin näit, mitä mä räpäläsin. Niin miksi pitää kysyä tommosia tyhmiä kysymyksiä? Vai onks sä niin vitu tyhmä? Kun täytyy kysyä tommosia tyhmiä kysymyksiä, kun näkee ihan hyvin. Taitaa olla vähän vitu tyhmä. Let's go.
Viimeisen kerran. Minä en suunnittele mitään. Mä en tee mitä mä teen. Miksi TikTokkaat aina? No, minä TikTok... Mikä TikTokkaat aina? No... Koska se, kun mä tykkään TikTokkaa. Ja miksi ei Suomi tähän tota? Mikä puhelin sulla? Siellä on hyvä puhelin vaan. Luuletko, että mä pelaan tommosia pelejä? En. Ja minä en pelaa ees tietokoneella. Eipä se sulle kuulu. Ja nähän jo eräs huppari eräs nähnytkään. Onks vitu sokea? Night comes up, what can fly away? Nightmare of it.
Siinä ei noita toiveita vastaan. Ja minä en kuten ei vastaa Mirella aiheisiin kysymyksiin. Et nyt sori dyppaa. Minä en laula tänään. En varmaan koskaan aina täällä. Ehkä. Miksi? No siksi. Tänään ei oo laulupäivä, koska ei huvita laulaa. Minä en laita mitä katsoa käskeen. Ja minä en edes kuudella Movetronia. Että ei voi edes laittaa. Minä voin opetella kirjoittaa. Mitä teet?
parasta. Joo. Sä oot mun oikee tavalla tai toisen. Jos mut tahot sulhoks, en voi lupaa kunnolla. Sä tiedät, mulla on pahoinen tapuolta vaikutsa. Lasin huoneisiin elään kiviä. Sun on pahoinen tapuolta vaikutsa. Niinhän mä en itse arvasin. Sitten ei vastannut mitään. Kuunnellaan ja palkittokala viimiseksi biisiksi. Koska tää on hyvä biisi. Pese itse. Näin sun eilen. Missä mukaan näit mun eilen. Minä en halua naisia tai mitään muutakaan. Minä haluan olla sinkku. Koittakaa ymmärtää, seurustelu ei ole mitään pakollinen asia. Ei se ole niin mukava, jos toinen ei halua seurustella. Eikä mulla ole aikakaan seurustella, eikä ole kiinnostustakaan edes seurustella. Enia mielipiteitä. Kyllä mä lopetin, mutta mä aloitin uuden ja nyt mä lopetan. Make joutui estoilla. Heippa. Niin, nyt mä lopetan tämänpäiväiset livet. Ja miksi loppu? No siksi, koska on aika lopetella. Että Et. Niin.
Oletko aika vitu tyhmä, jos et tiedä, mitä tarkoittaa peräkammari poika? Kysy Googlelta. Sehän tietää kaiken. Mutta se on sitten... Minä en sulle avainu mitään, mutta joo. Kysy Googlelta, se kertoo sulle kaiken. Mutta joo, se on moro.